Kun tunne ja järki kohtaavat, tämä on meillä tällaisena sloganina, ja tunne liittyy isoihin tehoihin. Sehän aina kiinnostaa ja siihen tulee tunnetta peliin, ja erityisesti tämä V8 Scanialla niin on sellainen, mikä herättää monesti tunteita, mutta nyt tässä on myös sitten hyvin pitkälti järkeäkin mukana, joka tämä järkisanana liittyy polttoainetaloudellisuuteen ja näin edelleen, miten polttoainetaloutta saataisiin parannettua entisestään. Aika paljon panostetaan siihen, että moottoreiden päästövaatimukset täyttyisi ja että tehoa löytyisi ja että polttoainekulutus olisi mahdollisimman pieni. Ja niin on tämänkin kohdalla. Eli nyt ei puhuta pelkästään tuosta moottorista, joka on tietysti se highlight ja teho kiinnostaa, mutta siellä on paljon muutakin. Me puhutaan koko voimalinjasta. Eli meillä on kokonaan uusi V8-mallisto nyt sitten lanseerataan tänä päivänä, ei pelkästään tämä 770 hevosvoimaa ja 3700 newtonia tuottava moottori, vaan meillä on pienempiäkin teholuokkia olemassa V8-rintamalla. Ja lisäksi me lanseerataan uusi vaihteisto G33CM kautta R, mikäli hidastin on sitten vaihteistossa, mutta tämä on uusi vaihteisto. Ja nämä kaikki liittyy sitten lisäksi vielä perävälityksiin ja miten me voidaan noita autoja välittää tämän uuden vaihteiston ja moottorin kautta. Uusi V8-mallisto kattaa 4 hevosvoimatehoa, 530 sieltä alimmasta päästä, 2800 newtonia, 590 hevosvoimaa, 3050 newtonia, 660 hevosvoimaa, 3300 newtonia, ja niin kuin nyt jo tässä huomaatte, niin nämä meidän pienemmän V8-malliston, tämän nykyisen malliston hevosvoimat on kasvanut hieman ylöspäin. Ja se on tehty monilla eri asioilla, ei pelkästään softamuutoksilla moottoriin, vaan katsotaan niitä kohta, siellä on paljon muutakin. Ja lisäksi sitten 3700 newtonia tuottava 770 hevosvoimainen, itse se kuningas, niin kuin tässä on sitä ristitty ja ruvettu kutsumaan. Eli meillä on parantunut energiatehokkuus polttoaineen kulutuksen kautta, joka tuo pienemmät päästöt kuljetettua tonnia kohden, ja mikä huomionarvoista, nämä kaikki uudet V-moottorit, niitä pystyy käyttämään HVO-polttoaineella, Hydrotreated Vegetable Oil, jota on muun muassa tämä Nesteen valmistama Neste My Tepol Green on, ja Shellillä oli GTL Plus, oli myös HVO-standardin mukaisesti. Ja 590 voidaan myös ajaa biodieselillä, eli yksi malli näistä käy myös biodieselillä silloin, kun siihen tilataan tämä FAME, niin sanottu FAME-valmius. Biodieselihän ei hirveästi Suomen maassa käytetä, mutta tiedän muutamia asiakkaita, jotka sillä kyllä kesäaikana ajaa, että talvellahan se on vaihdettava sitten takaisin dieselit, kun se ei tällä hetkellä ainakaan vielä kestä pakkasta, mutta tämä HVO-polttoaine on sitten ihan eri luokkaa myös pakkasen kestävyyden kannalta, ja sillähän nyt monet jo ajeleekin tuolla. Ja HVO-polttoainetta ei lueta enää fossiiliseksi polttoaineeksi, vaan se on uusiutuvaa. Puhutaan uusiutuvasta dieselistä sillä nimellä myös. Eli tällä polttoaineella, kun tällaista autoa käyttää, niin päästään erittäin hyvin päästöalenemiin. Puhutaan sitten hiilidioksidipäästöistä ja pääasiassa oikeastaan niistä, mutta myös tietysti muistakin päästöistä, että täällä moottorissa on muutakin tekniikkaa, jotka tähtää jo tulevaisuuden päästövaatimuksiin. Koko voimalinjasta puhutaan, ja nyt kun käsitellään tätä koko voimalinjaa, niin voidaan päästä jopa 6% polttoaineensäästöpotentiaaliin. Eli potentiaalia on paljon, ja tulevaisuus sitten tulee näyttämään, mitä se on. Ja mä oon itse ollut takavuosina aika varovainen puhumaan näistä, kun joku on kysynyt, on sitten teidän näkökulmasta kysynyt tai sitten asiakkaasta, että kuluttaako se nyt vähemmän vai kuluttaako se, mitä se kuluttaa, niin olen se vastannut siihen monesti, että ei sen pitäisi ainakaan enempää kuluttaa. Ja sitten taas toteuma, mitä on tapahtunut, on ollutkin positiivinen, että kulutukset on laskenut, kun se koko voimalinja suunnitellaan oikealla tavalla. Moottorissa on parannuksia, 2% lasketaan polttoainesäästöä sitä kautta, 1% uuden vaihteiston kautta, ja sitten yhdessä vaihteisto ja uudet perävälitykset
sieltä saadaan 1+2% tuon perävälitysten kautta, jos niitä hyödynnetään hyvin, niin sieltä saadaan sitten 3% yhteensä. Eli tuossa on verrattukin vanhemman V8-sarjan 580 tähän uuteen 590 ja uuteen vaihteistoon. Ja aika useasti on käytetty 580 yhteydessä 308 perävälitystä hyvin useasti, niin nyt päästään sitten jopa 259. Mutta katsotaan kohta, mihin se vähän perustuu. Tämä on kevyempi tämä kampe. Keveys tulee vaihteiston kautta, moottorin kautta. Tämä 770-heppanen on 75 kiloa kevyempi kuin aikaisempi isoin moottori, 730-heppanen. Lisäksi uuden vaihteiston kautta saadaan 60 kiloa. Ja mennään tuohon vaihteistoon ja noihin muutoksiin vähän lähemmin vielä tuossa. Ja ne muutokset, mitä sinne moottoriin on tullut, niin on aika lailla tuossa. Eli tehon lisäykset, pelkkä tehon lisäys onnistuu monellakin eri tavalla. Mutta aina moottorisuunnittelussa on pakko ottaa huomioon nämä päästöt. Ja näihin päästöihin on nyt kiinnitetty erityistä huomiota. Ja sitä kautta on pystytty sitten vähän tuomaan tehoa lisää, kun on tehty muutakin kuin softamuutoksia tuonne moottoriin. Meillä on uusi pakokaasujen jälkikäsittelyjärjestelmäkonsepti. AdBlue, urea ruiskutetaan 2 eri kohdassa. Sinne pakokaasu virtaan. Ensimmäinen on heti turpon jälkeen ja toinen perinteisessä paikassa ja katalysaattorissa. Tällä saadaan hyvin paljon tarkempi typenoksidipäästösäätely, kun 2 kohdassa ruiskutetaan. Kevyillä kuormituksilla päästöjen säätely on erittäin paljon tarkempaa. Yhdessä uuden korkeapainepolttoainepumpun kanssa pystytään säätämään erittäin tarkasti polttoaineruiskutusta ja sitä kautta päästöjä. Kaikki toimii yhdessä. Eli yhtenä uutuudena on tuo uusi korkeapainepumppu, jonka pumppuelementtiä ohjataan niin kuin jokaista erikseen, eli saadaan erittäin täsmällinen polttoaineen syöttösäätely siitä. Moottoriohjausjärjestelmä tietysti, eli softapuoli on vaatinut näiden kautta muutoksia luonnollisesti. Meillä on vaihtoehtona 180 ampeerin laturi. Moottorissa on suurempaa puristussuhdetta. Palopaineet, palolämpötilat, niitä on säädelty hieman vastaamaan tulevia päästövaatimuksia ja kohonnutta tehoa. Ja yksi tärkeä on sisäisten kitkujen pienentäminen. Eli siihen tähdätään hyvin paljon. Ne on sitten ihan materiaaliteknisiä asioita, muun muassa öljylaatuja. Ruvetaan käyttämään, että on tosiaan siirrytty LDF4-öljyyn ja tällaisista asioista tulee sieltä. Eniten näistä moottoreista on muuttunut tämä 770 hevosvoimainen, joka korvaa nyt sitten tulevaisuudessa tämän 730 hevosvoimaisen. Ja tämähän on pelkästään nyt SCR-teknologiaan perustuva, eli EGR siellä ei ole, päinvastoin kuin vanhemmassa veljessä, jos näin voisi sanoa, EGR on sieltä jäänyt pois, eli perustetaan kaikki moottorit samalle layoutille tai platformille, niin kuin sanotaan, ja pelkkään SCR:ään perustuva. Kiinteägeometrinen turbo, 1 kappale. Ja paljon on ollut arvailuja tästä, että onko siellä tuplaturboa vai muuta, mutta kiinteägeometrinen kuulalaakeroitu turbo löytyy moottorista. Yksivinen pakosarja, pakosarjat on muuttunut, eli kaiken kaikkiaan ilman sisääntuloa ja kaasujen vaihtoa sieltä moottorista poispäin on pystytty tehostamaan, joka luonnollisesti vaikuttaa myös sekin sinne polttoainekulutukseen omalta osaltaan. Eli nämä muutokset, mitkä polttoainekulutukseen vaikuttaa tuon moottorin sisällä, niin tulee monista pienistä eri asioista. Irtikytkeytyvä ilmakompuraa, muuttuva ohjaustehostimen pumppu on otettu mukaan tuonne, mitä meillä on ollut jo noissa uusimmissa rivimoottoreissa. Ne on otettu nyt myös näihin uusiin moottoreihin sovitettuna näihin isompiin tehoihin luonnollisesti. Itse moottorista, mitä nyt tässä ei ole näkyvillä, niin tietysti siellä on venttiilikopan kannet on tyylikkään näköiset, niin kuin asiaan kuuluu, mutta se ei vaikuta tietysti polttoaineen kulutukseen, se on tyyliseikka. Ja tässä oli oikeastaan nämä, mitä moottorin osalta suurimmat muutokset on. Uusi vaihteisto. Tehdas meillä lupaa mittauksien mukaan 1% polttoaineen kulutuksen pienentymään tämän vaihteiston kautta.
2% moottorista, 1% vaihteistosta ja perävälitysten hyödyntäminen tuossa sitten vielä 2% siihen lisää. Parempaa vaihteen siirtoa. Jos joku kysyy, että onko se nopeampi, siihen on aika konservatiivisesti vastattu, että se pitää itse kokea. Vähentynyt huollon tarve, eli pidempi uptime, pidemmät huoltovälit myös vaihteiston kautta. Ja tämä uusi vaihteisto on saatavilla kaikkiin V8-moottoreihin 660 hevosvoimaiseen tehon saakka. Eli tässä vehkeessä 770 hevosvoimaisen moottorin kanssa on vielä tai pitää sanoa oikeastaan, että uusittu aikaisempi vaihteisto, vahvistettu aikaisempi vaihteisto kestämään ne 3700 newtonia. Mutta muiden kanssa sitten tulee tuo uusi vaihteisto riippuen hieman peristä ja perävälityksistä. Mutta vanhakin vaihteisto saa näiden uusien moottoreiden kanssa tarpeen mukaan. Mitä siellä on vaihteistossa sitten niin kuin tapahtunut? Siellä on muuttuva ja pienentynyt öljytilavuus. Siellä on öljyn ruiskutusta otettu käyttöön tarpeellisiin voitelukohteisiin. Ja planeettavaihteistoa käytetään peruuttamiseen. Ja tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen juttu, että jos on asiakkaalle sitten mahdollisuus valita 4 tai 8 peruutusvaihdetta. Ja nopeus peruutukseen on rajoitettu 50 kilometriä tunnissa. Eli että voi, jos joku haluaa tuossa aamulla puhettakin, että tässä lähtee peruutuskilpailuja pitämään tuonne radalle, niin pääsee aika lujaa. Tietysti se, että tuon vaunun kun tuohon laittaa perään, niin aika maestro saa olla, että tuossa peruuttaa vaikka rakennuksen ympäri 50, että se ei välttämättä onnistu. Mutta sanotaanko, että joissain maansiirtotehtävissä, niin missä autot siirtyy joku tunneli työmaan, missä niin joutuu aika pitkälti menee peräällä joissain paikoissa ja tapauskohtaisesti, niin saattaa olla hyötyäkin tuosta asiasta, kun nuppiauto laajentaa. Nopeuttaa työskentelyä ja sitä kautta lisää tuottavuutta. Koko välityssuhdealue uudella vaihteiston jaolla, eli me puhutaan 12 pykälästä vaihteistosta plus ylivaihde, eli OD, en muista, taitaa noissa esitteissä olla OD, eli overdrive, ja sitten superryömintä, joka on huomattavan paljon hitaampi mitä aikaisemmin, eli parempaan suuntaan, eli 14 pykälää tavallaan eteenpäin näistä varten. Ja nyt sitten, miten tulevaisuudessa me sitten speksataan noille asiakkaille näitä autoja, niin se liittyy siihen, että miten me voidaan hyödyntää niitä kahta suurinta vaihdetta, ylivaihdetta ja sitä sen aikaisempaa vaihdetta, eli 12, joka on suora. Ja suoralla vaihteellahan saadaan pienimmät sisäiset niin kuin tehohäviöt. Mutta ylivaihde antaa mahdollisuuden sitten siihen, että mennään kevyellä autolla, tyhjällä autolla tai vaikka täydelläkin autolla loivaan myötäleeseen, milloin sieltä moottorista ei tarvitse ottaa tehoa, niin silloinhan ne kierrokset pitäisi saada vaan mahdollisimman alas. Alamäet, loivat myötäleet, eikä tasamaa. Ja tämä on se strategia, mitä nyt sitten tarvii hyvinkin tarkkaan asiakkaidenkin kanssa keskustella. Meillä on vähemmän painoa ja pituutta verrattuna tuohon vanhaan vaihteistoon. Mitat siellä on muuttunut, joka tietysti päärakentajan kohdalla, ulosottojen kohdalla tuo sitten muutoksia. Ulosotto, koko systeemi meillä on uusiutuu näiden vaihteistojen myötä. Tulee enemmän väännön kestävyyttä niihin ulosottoihin ja näin edelleen, mikä on periaatteessa vain hyvä asia. Alumiinista koteloa, joka tuo painoa vähemmän. Öljyvaihtovälit pidennetty ja nimenomaan taas sen käyttötehtävän mukaan. Ja yksi iso asia on synkronointi on poistettu tästä uudesta vaihteesta. Tämän auton vaihteisto on vielä se vahvistettu vanha ja tässä on synkronointi. Näiden uusien vaihteistojen kohdalla niin on poistettu synkronointi. Ja synkronointiin käytetään akselijarruja. Mä puhun monikossa sen takia, että siellä on sivuakselijarru, siellä on sisäänmenoakselijarru ja siellä on planeetalle jarru. Ja niiden kautta se saadaan sitten niin kuin pörkkimään täsmällisesti, jouhevasti, nopeasti ja sen pääsette sitten itse jossain kohtaa kokemaan, kun näitä autoja sitten saadaan tällä uudella vaihteistolla. Tyyliäkin on vähän tosin hyvin maltillisesti lisätty. Siellä on tuollaista kromilistaa, tuonne katolle tulee näiden uusien V-koneiden kohdalla ja vähän sitten etumaskin ripojen väritystä, perusväritystä tehtaan kautta. Tietysti asiakas voi noita värejä valita haluamansa mukaan.
Eli tässä oikeastaan suht kattavasti se, miten kattaa tämä teknologia tämän tunnepuolen ja järkipuolen. Eli tunne, meillä on tehoa paljon ja järkipuoli, että me ruvetaan sitten saamaan vielä enemmän sitä polttoainekulutusta pienemmäksi sieltä keskittymällä siihen, miten ja mitä me voidaan tehdä tuon vaihtoehtovälityssuhteiden kanssa ja miten niitä voidaan hyödyntää.